Tieteen avulla maailmankuva on tarkentunut nykyihmiselle tarkoittamaan alkuräjähdystä ja evoluutioteoriaa. Aiemmin maailmaa selitettiin myyteillä. Antiikin filosofit alkoivat pohtia maailman syntyä. Demokritos esitti, että maailma koostuu atomeista, ja Pythagoras totesi maailman koostuvan numeroista. Ptolemaios esitti, että aurinko kiertää maata, ja tämän näkemyksen myös kirkko hyväksyi keskiajalla. Kirkon maailmankuvaan kuuluvat luonnollisesti myös taivas ja helvetti. Uuden ajan alussa Kopernikus esitti teorian aurinkokeskeisestä maailmankuvasta. Kirkko torjui tämän, mutta tiedemiehet Galilei, Kepler ja Newton veivät teoriaa eteenpäin ja pikkuhiljaa aurinkokeskeisyys hyväksyttiin. 1800-luvulla Lamarck ja Darwin esittivät evoluutioteorian lajien kehittymisestä. Jälleen kirkko vastusti tätä, koska se kyseenalaisti Raamatun luomiskertomuksen. Viime aikoina on tutkittu muun muassa alkuräjähdystä ja maailmankaikkeutta satelliittien ja kaukoputkien avulla.